do akko. Jak? A, i te lepo. Krepu. No lepo te ja vaan tarvii säkkoa. Tähän vaan nadaa. Ja harvinnä kotiin päälle naavit. Joo, laturia mukaan. Onko se? Joo. Aa, mulla. Tää totta. Ja mietin, että mä kannan kotiin päälle. Seuraava. Sitten plus track, kunhan tees näin kaverina, kun sen tihiltä menee. No niin, hei, yksi nolla teille ja nyt alkaa uusi erä.
Tänne Jaakki, kanalle upas vesi. Mata jemme ke paasaropo. Tak de samma vittu samo. Jo, ja tykkää. Pelgot, no. Hey guys, thank you for watching. Watch this one or this one before you go anywhere, okay? Thank you. See you next time. Bye.